Morjesta, se on Suurleuka täällä ja ai ettien, että puolalaisten oloiden testaaminen jatkuu. Nyt on rajun näköistä tavaraa. Tää on Pivne Podziemie, Dr. Hazy, numero 4. Sitra Incognito ja Nelson Sauin Neipa. Ai että saakeli sentään, on aika rajun näköinen tölkki kyllä ja rajun näköinen heppu siinä on. Mutta sitten eihän sen auta muu kuin maistella sitä. Tossahan ne tärkeimmät jo tulikin, joten purkki auki. Mitähän sieltä mahtaa tulla? Voi olla, että tää on aika heisiä tavaraa, josta on oikein jopa tohtori Hadži. Mutta siinä on pien lasi, se on tyhjä, joten pistetään se sinne ja... Niin, no. Mitä mieltä ootte tosta väristä? Onks mitä ämpet? Se... On se ainakin sitä itteä. Ja morjes, mikä tuoksu. Tässä on ihan sellainen... Selvä WC-raikastin, ai että, mutta siis sellainen hyvällä tavalla, sellainen hyvä WC-raikastin. Ei sellainen kuin meikän on käynyt säveltämässä, niin ei se raikasilma, vaan ihan semmoinen kunnollinen. No ei niitä oikeastaan ole kunnollisia, mutta on siis tosi hyvä mahalainen juisi, sellainen, ai saakeli, ja sopivan humalainen. Jaha. Joo. Kyllä ne osaa. Jotkut oluet on ihan sellaisia ok. Jotkut vaatii vähän, että ne lämpiää vaikka olisi neipoja ennen kuin ne on ok. Sitten on vähän, no kyllähän se nyt juo. Mutta tää on taas sitten sellainen, että vautsi, heti ensi alkuun. Ei jumaliste, kyllä muuten toimii. Voi veljekset. Voi veljeksien veljekset. Siis tämähän on ihan älyttömän hyvää. Mitähän tämä nyt sit olisi pantuna? joo. Onko täällä englanniksi mitään kirjoitettu? Säilytä kylmässä paikassa. No se on jo tehty. Tossa se on. Ohramallasta, vehnämaulasta. Shit. Oat. Siis kauraa lastuneen. Kaura ja taas on vehnää. Vehnää on kahteen kertaan mainittu. Mikä on shit? Ei siis se kakka, vaan seellä. Shit. Nyt on sellainen tilanne, että mun on ihan pakko katsoa. Se voi olla jotain yököttävää tavaraa. Sen takia toi voi muuttuakin yhtäkkiä tosi pahan makuseksi. Mutta ei ole nyt just äkkiseltään tuu mieleen, että mitä se voisi tarkoittaa. Katsomma tosta. Tsemppiä. Joo, sinne on laitettu tsemppiä sitten näköjään. En tiedä. Joo, kertokaa mulle, mitä se tarkoittaa. Ei mitään hajua. CHIT. Ei kun se on jotain mallasta, koska se on... Tässä on myöskin sitten ruotsiksi, niin se on shit malt. Se on joku mallas juttu. Ei ihan sama, mitä se on, mutta hyvän makusta tää on. Ehkä se on tsemppimallasta. Pikkasen tsemppiä. Siis tää värihän on ihan täydellinen. Ei tästä enää paljon neipa paremman väriseksi tuu. Ei se voi tulla. Ainut on, mikä vähän saattaa arveluttaa, että toi 5.6 on sen verran mieto, että onko noin mieto ollut enää hyvää. On. Jotkut saa tällaisesta prosenttimäärästä aika vetistä. Tää ei ole. Tää on täyteläinen. Tää on jopa paksu. Tää on rajuhko. Aivan vimosen päälle hyvää. Ihan ensi alkuu, kun olut saapuu suuhun. On vähän sellainen kysymysmerkki, että juhliiko siinä äänekkäämmin maltaat vai humalat. Mutta minä näkisin näin, että molempien niiden yhteistyö. Sitten tulee semmoinen hieman imelään kääntyvä, ihan todella ohuita katkeroita sisältävä maku, joka hieman alkaa pehmenemään tai löystymään ja makeutuu loppua kohti. Jälkimaku on humaloita ja hedelmäistä pientä makeutta. Kokonaisuus sitruksinen. Aivan älytön. Täytyy tällaisia hommata lisää. Nyt toimii hyvin. Ai vitsiläinen. Vähän tällaisessa miedommassa prosenttiluokassa, niin äärimmäisen kovaa tekemistä. Ei tää niinku, jos tää olisi joku kutonen, niin ei se välttämättä sen parempi ole, mutta jos tällainen vaan tarjottaisi tietämättä, mikä se on ja sanottaisi, että tää on 6.8, niin
Joo, voisi olla hyvinkin. Ei olisi mitään epäselvyyksiä uskoa tuota. 6,8 on hyvä määrä alkoholiprosenttia myöskin, kuten myös 5,6, mutta kumpikaan noista lukemista ei ole tämän oluen pisteet, joita tämä saa mun arvioinnissa. Tämä on 8,8. Kiva, kun kattelit tämän otsikkatestivideon ja nähdään taas jollakin videolla. Moi! On ihan törkeen hyvä. Kiitos.